Moi, mä oon Helmi. Siis mä oon suomalainen. Ja mä kävin just suihkussa, nyt on iltaa. Ja menen kattoo mun huoneesta, miten ihana se on. Mä en kattoo tää ohjelmaa. Iskä nukkuu, mutta jatkaa mun kanava, koska osa teistä ei oo tilannut mun kanavaa. Se on vähän harmittavaa. Mut mulla on aika paljon aikaa siihen, että oman huoneen ja mä oon tehnyt monia tauluja, mä oon hyvä piirtämään. Ja mulla on kaikki hyvin, eli tilatkaa mun kanava.